Vauva nukke! Itkeeköhän? Mitä tapahtui? En tiedä. Minä olen jo ruokkinut hänet ja olen keinuttanut häntä. Pipsa, milloin vaihdoit viimeksi vaipat? Vaihdoin mitä? Vaipat. En minä ole mitään vaihtanut. Pitääkö niitä sitten vaihtaa? Totta kai pitää. Mennään kylpyhuoneeseen, niin minä näytän, miten se tehdään. Tässä on kylpyhuone. Nyt pestään babyboyn ja vaihdetaan hänelle vaipat. Oi, miten iso kylpy, Amme! Pipsa, tuo Amme on liian iso babyboynille. Me pesemme hänet pienessä ammeessa. Hurraa! Saanko minä täyttää ammeen vedellä? Totta kai, Pipsa. Ala valuttaa vettä. No niin, amme on täynnä. Hyvä, Pipsa. Mutta ensin mitataan veden lämpötila lämpömittarilla. Vauvat pitää uittaa 36 asteessa. Vesi on liian kuumaa. Lisätään kylmää vettä. Tarkistetaan uudestaan. 36 astetta. Juuri oikea lämpötila. Nyt voimme pestä babyvoinin. Otetaan vaatteet pois. Ja nyt riisutaan housut. Ja otetaan pois vanhat vaipat. Heitetään vanhat vaipat roskiin. Anna, lisätään kylpyammeeseen vaahtoa. Pipsa, loistava idea. Lisätään vaahtoa. Voimme kylvettää babyboynin. Aloitetaan! Pestään babyboyn pesusienellä. Ja jalkapohjat. Pestään pää. Babyboyn on puhdas. Nyt kuivataan. Oletpa sinä puhdas, babyboy. Valmista. Nyt laitamme puhtaan vaipan. Nyt tiedän, miten vaipat vaihdetaan. Oikein hyvä, Pipsa. Nyt pitää pukea babyboyn. Ja nyt housut. Valmista tuli. Osaatko sinä vaihtaa vaipat nukeillesi? Kerro siitä minulle kommenteissa. Hei hei!
Älä itke, pikkuinen. Tässä sinulle tutti. Minäpä keinutan sinua hieman. Sinä taidatkin olla nälkäinen. Annan sinulle heti ruokaa. Luokseni, pikkuinen. Nyt syödään puuroa. Pipsa, mitä tapahtui? Miksi Annabel itkee? Minä en tiedä. Olen vaihtanut hänelle vaipat, olen leikkinyt hänen kanssaan, olen tuudittanut häntä ja silti hän vaan itkee. Kello on jo 3. Annabel haluaa syödä. Ahaa, nyt ymmärrän. Tuon hänelle heti ruokaa. Ja nyt sinä jäätelö. Kanaa ja vihanneksia. Ja suklaata. Popcornia ja maitoa. Anna, minä käräsin Annabelille ruokaa. No Pipsaa, ei tämä ruoka sovi vauvoille. Me valmistamme hänelle parsakaalimuusia. Otetaan kattila. Noin. Ja nyt laitetaan kattila hellalle. Pipsa, valvo sinä hellaa, niin minä menen rauhoittamaan Annabelia. Totta kai, Anna. Minä hämmennän parsakaalia. Annabel, rauhoitu. Ruoka on ihan kohta valmista.
Arsipeli on valmista. Annabelle, nyt me valmistamme muusin ja sitten saat ruokaa. Nyt laitamme parsakaalin blenderiin. Lisätään vettä. Laitetaan blenderi päälle. Valmista tuli. Nyt kaadetaan muusi lautaselle. Nyt on valmista. Annabelle, mennään pöytään. Suu auki, Annabelle. Totta kai, Pipsa. Maista. Hii, olipa pahan makuista. Anna. No, Pipsa, tämä ruoka onkin tarkoitettu vauvoille. Minä pidän enemmän suklaasta. Annabelle, taisit tulla jo kylläiseksi. Annan sinulle nyt lelun. Leiki vähän tällä. Pipsa, ja me sinun kanssasi juomme teetä. Ja minulle teekuppi. Anna, minkä kanssa me juomme teetä? Suklaan ja keksien kanssa. Lempisuklaatani! Entä sinä? Tykkäätkö sinä laittaa ruokaa? Mikä on lempiruokasi? Kerro siitä minulle kommenteissa. Hei hei!